Tällä Perinnekylän alueella oli jälleen viime perjantaina juhannusaattona isot juhannusmarkkinat, kun Virrat on 15 vuotta jo pitänyt sellaista tavaramerkkiä itsellään kuin Suomen juhannuskaupunki, niin täällä on aina isot 10 vuotta sitten. En ole tajunnut, että se on Zoomia ollenkaan, niin kerran sanoa siinä, että se on ja kun 150 vuotta sitten alettiin sitä metsäteollisuutta vähän enemmän harjoittamaan ja puuta tarvittiin Suomessa, niin ainoa tapa, millä puuta saatiin liikkumaan täälläkin, oli vesi, vesireiti. Ja tuolta, jos ajatellaan, me ollaan Kokemäenjoen vesistön reitillä, Näsijärvi on tuossa, Koisvesijärven reitti tuolla, niin tarvittiin puuta, tarvittiin jouhevia kulkureittejä, niin 110 vuotta sitten tehtiin kanava tuohon, Herraskosken kanava. Me nähdään se tänään vielä noin 500 vuotta sitten se pysyvä asutus tänne tuli, mutta ihmiset toki liikkuivat ja tässä oli tie välillä. Ruovesi, uusi kaarlepy. Vuosisatojen myötä tässä on monenlaista liikettä ollut. Tämä oli Vantatie 66, josta Jussi Raittinen lauloi 60-70-luvun taitteessa laulunsa Kantatie 66 Oriveneltä, se lähtee pohjoiseen loppuun Lapualla kirkkokuntaessa. Mutta sitä ennenkin tässä on tapahtunut monenlaista. Jos ajatellaan, että silloin 1800-luvun alussa käytiin Suomen sotaa, kun venäläiset halusivat kauemmaksi länsirajan omasta pääkaupungistaan Pietarista, niin täällä käytiin melkoisia taisteluita. Ihan näin alkuun silloin Virtain kaupunki ja Virtain kotiseutuyhdistys, Virtain seura, päättivät rakentaa tänne Marttisen saarelle perinnepohjaisen matkailukeskuksen. Nyt te olette täällä Marttisen saarelle perinnepyrässä. Kun tämä on sokkoretki, niin pitää koko ajan olla hyvin meikäläisen vetäjänä tarkkana, että te pysytte kartalla. Silloin minä olen epäonnistunut, jos te tänä iltana saunassa muistelette, että oli se vaan hieno käydä Haapakkain veturikulussa. Pistäpäs asento päälle, kun puhutaan veteraanimuseosta. Justi noin. Tää on tuttu kaveri mulle, me käydään samalla parturilla. Tässä on sotaveteraanimuseo, on tuolla Venäjällä. Siellä voitte käydä, kannattaa sitten kun palataan, niin se on kiva paikka. Se on sieltä 1700-luvulta. Mä katson, että se on vähän erityinen, mitä Lappeenjärvellä on. Mä en ole ikään nähnyt tuollaista keskustelua. Suuri myrkky. Joo, niin voi olla. Sanottu, kun on pitkä pyrstö siellä. Vieläkin kyllä jauhinkivet vastakkain ja sillä on jauhettu. Ari Myllyllä me kokeiltiin jauhettu. Viimeinen isäntä oli poikamies, talo meni metsäyhtiölle ja metsäyhtiö lahjoitti sitten sinne Virtain kaupungille ja täällä sitten ammattikoululaiset. Aittoja oli vaikkapa kalalla,
entisajan maatalossa on sunnuntai. Kyllä. Nyt on kyllä, tässä on niin terävä päivä sakkia. Kyllä, matot lattiassa, ne olivat vain sunnuntaisin. Joo, muina päivinä kun kulkit talonväki, rengit, piiat, savisilla kengillä, niin mattoja ei lattiassa ollut, mutta nyt on. Ottakaa sieltä jokainen oma istuma paikkanne ja rauhassa lähdetään ohjelmatuokioon. Tänne näin. Mikäli minä oikein muistan, olette aika jästipäistä porukkaa. Otat kirja käteen. Lue kuuluvalla äänellä tuo tuosta. Tämä täältä. Ei sinä lue niin. Jostas, minä en tiedä. Siinä ei lue niinkään. Mene paikallesi. Seiso siinä. Ja koska häneltä noin huonosti sujuu tuo lukeminen, opettelemme kaikki yhdessä aakkosia. Kun minä sanon kirjaimen, nostan keppini, te vastaatte. Ensimmäinen kirjain on A. A. Mikä naurattaa? A. Mene tuonne pöydälle. Ai, minun täytyy mennä. Kyllä sinun täytyy. Siellä on hyvää tilaa. Aika hyvää. Ei kun erittäin hyvää tilaa. Otetaanpa uudestaan. Ensimmäinen kirjain oli A. A. Toinen kirjain oli B. B. Nostinko minä keppini? Meillä on päivä aikaa opetella. Onko siellä kirppuja siellä pöydän alla? Ei ole. Hämähäkkiä siellä on ollut kyllä tänäänkin. Aa! Aa! B! B! Sitten tulee C! C! Ja vielä yksi kirjain, ja se on Re! Re! Ei tästä tule mitään, minä menen tekemään saarnaani. Ja sinä leisuutat näitä. Nousi ylös sieltä. Oli se hyvä, että päästiin eroon tuosta arvonsa tuntevasta kirkkoherrasta. Huomasitteko mitään erikoista tuon kirkkoherran silmissä? Uskalsitko sinä katsoa suoraan silmiin häntä? Sä oot rohkea. Joo, ei läheskään kaikki ei uskalla. Huomasitko mitään erikoista? Joo, täällä oli pari viikkoa sitten Pohjanmaalta kanssa toinen porukka ja siellä oli joukossa. Näissä talojen pirteissä pidettiin monenlaisia tilaisuuksia. Tekin saitte nyt olla jo lukukinkereillä. Ei näilläkään kulmilla ollut nuorisoseuran taloa, työväen taloa, ei tosiaan kouluja. Niin talojen isoissa pirteissä oli monenlaisia tapahtumia. Hyvinkin vanhaa. Täällä on liinan alla jykevä pöytä, jonka liina nyt kastui. Tämä on kuuluisan kautta aikojen tunnetuimman virtolaissyntyisen miehen kodista. Tänäkin talvena hän silloin 1700-luvulla, 1800-luvun alussa saattoi käydä tekemässä niiden omien taitojensa mukaan niitä
asioita, joista hän tuli kuuluisaksi. Hän asui 15 kilometriä tuohon suuntaan Uurasten kylässä, eli nykyisessä Kotalassa. Joko veikkaisitte joku... Hän syntyi 1747. Agricola. Ei ollut Agricola, hyvä yritys sekin, mutta... Ja liittyy kyllä silloiseen maaseudun elämään ja liittyy riistaan. Antti Kitunen se. Martti Kitunen, niin kyllä. Martti. Hyvin, joo, hyvin muistit. Joo, joo. Martti Kitunen. Karhunkaataja. Harjoitteli sitä ampumista kovasti ja 16-vuotiaana hän siellä Uurasten sydänmailla kohtasi ensimmäisen täysikasvuisen karhunsa. Karhu oli siihen aikaan vakava uhka elämälle, jos se vei talon ainoan lehmän taikka raateli parhaan lampaan, niin saattoi olla nälänhätä mökkiin tulossa. Martti Kitunen kohtasi Uurasten sydänmailla ensimmäisen täysikasvuisen karhunsa ollessaan 16-vuotias. Karhu oli tullut tarun mukaan takajalolla seisten uhkaavasti Martti poikaa kohden, mutta hän oli harjoitellut sillä pyssyllä ampumista ja sillä ainoa... Siellä oli dussit ja tanssit, siellä oli pappila paksu annaskeena. Oli pieniä paljon pätkiä, paljon vettä ja nätti, mutta niistä vaan mukavin oli viina. Kaikki kävi käsit yksin, minä vain nurkassa yksin, kukaan ei mun kanssani tahtonut tulla. Mennä minä viinan vuoksi, minä sano et sinä juokse, sulle kelepaa kyllä se kuppari on. Ville se viekas kettu, jolla on naama kulettu, se pussasi viinaa kostua viiniässä. Muiske kuului, että huulin saavani vettä ja mieli musta oli kuivaa taessa. Huudilla kuppari ulla se pureskeli ranskan pullaa, sinne se viittasi minuakin vieraaksi. Siellä oli toinen peli, kun Ulla mua taputteli. Ja se tuumas Juhani, kyllä on mukava, kun meitä on täällä vaan kaksi. Luulinpa tulleen saunaan Ulla, kun kapsahti kaulaa. Jutteli mulle paljon mukavia. Ulla kun antoi muiskun, sanon minä tuiskun luisku. Ja pyysin päälle paljon sokeria. Enkä minä enää huolis, vaikka se miinakin kuolis, enkä sen tähden surra viitis suotta. Ennemmin otan tuon kullan, saan sitä paremman kulman, vaikka on ikään puolen sattaa vuotta ja ehkä pikkusen ylikin. Annetaan Ullalle ja Villelle avoin. Hyvin hoiditte roolinne. Hienoa. Mikä painaa vanhan karhunkaatajan mieltä? Hammas. Hammas, aivan oikein. Martti Kitusella on yleensä aina retkillään mukana enoltaan saama karhun hammas, nahka remmissä, iso karhun hammas, johon on kaiverrettu risti. Mutta nyt sitä hammasta hänellä ei ole. Kahdesti aikaisemmin mustalaisjahve on varastanut Kitusen karhun hampaa, joka on onnen amuletti ja... Jahve toivoisi olevansa yhtä suosittu ja yhtä onnekas kuin tuo Kitunen, mutta kuinka kyllä minä sanoisin nyt karhunkaatajalle, että tässä on niin mainio porukka Pohjanmaalta, että ei ole tässä sakissa kyllä karhunhampaa varastajaa. Mutta nyt minä alan kyllä aavistaa jotakin muuta, nimittäin Kitunen on ollut nyt 5 vuotta leskenä ja... Ettei vaan etsiskele Kituselle uutta emäntää. Tuntuuko siltä, että mielitietty on löytynyt? Voi hyvä. Kylläpä oli onni sitten matkassa, mutta aika oli oi. Martti on hyvin hellä mies ja nythän on tässä noin 80-vuotias. Martti Kitunen avioitui parikymppisenä poikasena. No niin, kyllä se on nyt Martti parempi, kun sinä jatkat matkaa. Ja mene katsomaan sieltä Yläherrasen aitasta. Siellä oli viime yönä jahve nähty. Jaha, nyt karhuhammas on tullut Lappajärveltä asti arvovaltainen juhlavieras joukko. Ja sinä juokset navettakengillä tänne sisälle. Ei ole navettakengät tämä.
Kyllä sinäkin olet täällä. Eikö sinä muista? Minä toin sinulle kukkia. No, kiitos paljon. Hän on minun vanhemman lapsen isä. Kyllähän minä sinun muistan. Siitä oli 40 vuotta aikaa jo. Oltiin teltassa. Ja vettä satu. Mutta meillä oli hauskaa, ei ollut hyttysiäkään yhtään siellä. Mitä sinä puhaltelet? Voisit kyllä lähteä muualle. En mene. Minä laulan vielä. Kyllä täällä on parempiakin lauluja. Ketä? No minäkin vaikka. Sillä on ihan lampaan ääni. Aina kehuu itteensä. Se on todennut muutkin, että sillä on lampaan ääni. No annetaanko se laulaa? Yksi karjalaisruuvakin sanoi niin. Mitä te tuumaatte, annetaanko se laulaa? Äkkiä sitten. Ei ole kiire. Meillä on, ohjelma jatkuu. Minkälainen ohjelma? Sitä ei kerrota, kun tää on sokkoretki. Kai sä juhlapuheenkin pidät. En ainakaan sinun kunniaksesi laula nyt sitten kunnia. Se on aina tom. Se haluaa itse vaan olla esillä aina. Sitä harmittaa se, kun mä en tykkää siitä yhtään. Kai mun täytyy sitten laulaa. Ottakaa nyt naiset näkstuukin esille, että itkettää tää laulut. Se on niin rumaa, jos hiaan pyyhkii. Lainaa sitten muillekin, jollei niillä on. No niin. Ja täällä on niin sisukasta porukkaa tällä puolella, että ne ei meinaa itkeä ollenkaan. No joo, kyllä mä ajattelin, että varmuus ennen kaikkea, se on hyvä. Tää on kyllä murheellinen laulu, mutta eikö haittaa? Ei, mä oon kuultu niitä ennen. Jaha, no niin. Nyt minä täytyy oikein keskittyä, täytyy nostaa rintansa ylös ja vatsa alas. Joku ei meinaa millään ennen mennä toi vatsa alas. No niin, nyt ollaan sitten hiljaa vaan siellä. Tämä tyttö se virroille on tulluna nelisijästä. Eroon pääsin pian virasta ja isännästä ilkiästä. Tilian tulian tilia liulla ja isännästä ilkiästä. Tuo renki Jussi se riesi minnu ja syötteli ranskan pullaa. Sitten se ruupes riaamaan sitä kuppariaakan ulla. Tilian tulian tilijali ulla ja kuppariaakan ulla. Mutta tommotten miehen kun renkee Jussin nikkari tekee puusta. Pääsee pannoo paperista ja kielen kissan suusta. Tilian tulian tilijali ulla ja kielen kissan suusta. Kiikuttaa kehtoa. Kuka hän onkaan? Kenen emäntä? Tuttu laulu kaikille. Suutari. Suutarin emäntä. Ja se lauluhan tulee Pohjanmaalta ja idea on siinä, että suutarin emäntä liekuttaa kehdossa juuri uneen vaipuvaa pienokaista, kun pojat tulevat kenkiänsä hakemaan ihan laulamalla juttelee, ettei pienokainen heräisi. Ja nyt mennään yhdessä tuo laulu. Ainakin se kertosäe on kaikille tuttu ja paljon muutakin jo. Otetaan ennen laulua vielä yksi pieni aivojumppa kysymys. Mikä on suutareiden ammattitauti? Suutareiden ammattitauti. Moni aina sanoo, että lestin heitto tai että suutarin lapset kulkee huonoissa kengissä. Hyviä vastauksia nekin, mutta suutareiden ammattitauti on alkoholismi. Joo. Vakava paikka. Ja perustelut ovat siinä, että suutareiden ammattikurssilla jo opetetaan, että aina kun tehdään kengät, niin ensin otetaan hyvät pohjat.